Morjens. Joo. Tää Sony CyberShot digikamera, mitä tässä on resoluutioita, 720 pikseli HD-kuvalaatua kuvaa. Niin kuin mulla oli aikaisemmallakin videolla tästä oli, että oli aikaisemmalla videolla tästä, että tää olisi myynnissä. Niin, laitoin tän huutonettiin myyntiin. Tää on ihan täysin toimiva. Ja sille löytyi nyt tän ostaja. Ostaja löytyi. Tää on noin reilu 2 vuotta vanha. Ja täysin toimiva. Mukaan hän saa sitten täältä niin. Mitäs täällä onkaan? 16 gigatavun SDHC muistikortin ja sitten tietenkin toi laturi tietysti. Ja toi akku siinä riittää kyllä puhtia. Mä nyt sitä, kyllä se tuolta nyt lähtisi tuolta. Mutta siinä riittää ihan vallan mainiosti hyvin niin virtaa. Täysin toimiva. Mä laitoin ilmoitukset käytön jälkeen vähän hieman on, mitä tässä nyt on näkyis. Ei tässä oikein kummosempia. Ei uusi, mutta hyvä. Zoom ja kaikki on ihan helvetin hyvä. Näin. Tää lähti muuten halvalla sitten. Uusi tämmönen. Gigantissa ilman muistikorttia. Niin. Ilman muistikorttia. Katsotaanpas. Se kerkis kyllä yksi sieltä ostaa. Mä oon nyt tässä kohta menossa postiin. Mä laitan sille sen menemään, kun katon, että rahat on tullut tilille. Niin, tässä on 129 euroa. Ihan sama kamera. Ja tää oli ihan tubettamisenkin ihan hyvä. Mulla on nytten tää Sony, millä mä nytten kuvailen ja niin poispäin. Ja toi nyt jäi sitten mulla ylimääräiseksi. Joo. Että pilikkahinnalla kyllä lähti joo. Katsotaas nyt. Oma tili. Tuolta. Myynnit. Myydyt. Ja siinä se on Sony CyberShot DSCV830 digikamera. Osta heti myyty. Painetaanpa siitä. Ja hinta. Vain 45 euroa. Ja postikulut mä laitoin siihen niin 5 euroa. Täysin toimiva Sonin digikamera, käytetty satunnaisesti pientä käytön jälkiä löytyy, mutta mitään vikaa ei ole akussa. Ja akussa riittää puhtia suomenkielinen valikko, kuvan vakautus, bla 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 ja niin noin edelleen. Ja noin, tuossa on noin sitten lisää noita speksejä, mitä siinä on, noin perusmuistikortit sun muut siinä toimii. Ja suurin tuetun muistikortin koko on 64 gigatavua. Että tämä lähtee tänään postiin ja varmaankin niin on sitten ensi viikon alussa niin kyseisellä kaverilla tämä niin kamera ja kiitän kaupoista ja niin saa halvalla. Posti kuuluu 50 euroa. Normaali hinta niin 129 euroa. Että. Ja vielä tämä muistikortti siihen kaupan päälle, että Topazilla on nyt vähän tämä rahapolitiikka niin semmoinen, että ei ole oikein mitään niin pitää varaosia ostaa siihen skootteriin sun muuta ja sitten noita Klarnan laskun lyhennyksiä on ja kaikenlaista ja tästä minkä tämä Sonin videokamera minkä mä ostin niin siitä on vielä niin totta kai
Klarina erää. Ja sitten, niin. Mutta halvalla lähti tää paketti ja niin poispäin. Mä laitan tuonne Huutonettiin kyllä sinne sitten jossain vaiheessa lisää vielä kaiken näköistä, jos mulla sattuu olemaan jotain semmoista niinku myytävää, niin tota semmoista. Katsotaan. Ei tässä muuta. Moi!